paitaan tai sitten voidaan heittää siitä. Samanlaista kuvioa näytetään nyt ja nyt menettää Ville Hämäläinen siinä pallon kannossa myöskin pelivälineestä hallinnan ja se päätyy lopulta vaasalaispuolustuksen peittoon ja Aksel Arvila taitaa nousta sieltä pallon päältä ensimmäisenä. Tärkeä pallon riisto Vaasan puolustukselle. Pitäis Vaasan päästä sivuraille kommunikoimaan tuo, että mitä toi halutaan ensi kerralla blokata. Nyt heittopeli, missä Morvik. Hänelle tarjotaan aikaa ja mahdollisuutta heittää palloja. Sieltä löytyykin Alfa Chalo. Ja taitaa löytyä juuri sen määrän mitan verran, että saadaan uudet. William Little 22,5 taklausta ja 3 säkkiä ennen tätä ottelua on varsin vahva. Vastustaja tuolla puolustuksessa, kun nyt sitten ei löydy vastustajaa Tim Moravikille, joka juoksee itse tuonne maalialueelle vasempaan reunaan. Ja sieltä ei todellakaan löydy edes hipan tarjoajaa Roostersista. Ja näin ollen vierasjoukkueen Royals siirtyy 0-6 johtoasema. 12 touchdownia peräti tällä kaudella ennen tätä ottelua, jos Moravik tekee nyt siis kauden 13 juoksutouchdowninsa. Heittopeli empty-muodostelmasta. Kajander löytyy jälleen tuolta keskeltä ja hän kääntää komeasti sen oman kierroksensa sinne sivurajan tuntumaan ja sieltä ei enää löydykään vaasalaista takapuolustajaa ja näin ollen Ville Kajander. 53 jaardin kiinniotolla lopulta tuo kotijoukkue 6-7 tilanteeseen. Hyvin samantyyppinen peli kuin siinä ensimmäisellä hyökkäysvuorolla oli, että toi lyhyt hitch-kuva. Tunnetaan entisenä pikajuoksijana, niin se. Näin laittaa Sinodinos pelin liikkeelle. Speed optionia pelataan Jusufa Lehtiselle, mutta sieltä tulee vielä nopeampi Alfa Chalo, joka ei päästä Lehtistä kääntämään peliä tuonne. Jälleen 3 laitahyökkäjä kentä leveämmällä puolella vasemmalla. Kiitner yksin tuolla oikealla ja nyt näyttää siinä Sinodinos jälleen, että hän voisi sen pallon sinne Lehtiselle toimittaa, mutta päättää sen lopulta pitää itse ja tuoko joukkueelle juosten 6 lisäpistettä. Lieneekö Sinodinosilla fantasissa itsensä kentällä, että ei halunnut antaa helpompaa touchdownia Lehtiselle. Kun Morovikilla niitä oli aiemmin 12, Sinodinos siis 6, Morovik nyt tämän ottelun touchdownin myötä jo 13. Poisjäännin myötä ja nyt Sinodinos saa rauhassa heittää, toimittaa palloa sinne maalialoille ja tällä kertaa Kajander ottaa pallon kiinni puolustajan estelystä huolimatta. Samaan aikaan kuitenkin tuomarin keltaista liinaa löytyy kentältä ja se on tuolla rangaistus ylätty maali. Viime viikolla tapahtui, eli tuosta samalta paikalta Kajander juoksi silloinkin maali. Eli pieni kokoinen, mutta varsin akrobaattinen sähäkkä pelaaja. Ja nyt ruokittiin suostetta ja sen jälkeen Morovic löytää tilaa kentältä niin paljon, että ennättääkö Niko Kuikka? Ei ennätä, mutta takaa tulee. Sieltä tulee pelaaja, joka ikävä kyllä taitaa loukata itseensä tuossa tilanteessa. Näetkö sinä kuka? Se on Stachevic, Aleksi Stachevic numero 39, joka tulee. Eli nyt samalla tavalla toi puolustuksen endi. Nähdään vielä toi peli tosta uudestaan. Eli yhdellä pitkällä suosteen juoksulla ja yhdellä pitkällä Morovikin juoksulla ollaan päästy tähän asemaan. Ja nyt jälleen hämätään sinne suosteelle ja Morovic pitää pallon ja juoksee kauden 14 touchdowninsa ja kaventaa ottelun lukemat 21-13. Power riittää on ihan Vaasan leita pelejä tässä maalialueella. Eli vaihtoehto on nyt suoste juoksee leveille. Westin potku. Jälleen sinne Hämäläisen syliin palloa näytetään ja Sinodinos ottaa itse jalat alle ja tulee vasemmalta ja löytää väylään sieltä blokkien takaa. Komea blokkiapua tarjoaa samasta pisteestä 10 jardin linjalta toinen yritys edettävä aina tuonne maalialueelle saakka. Ja nyt laitetaan pallo Hämäläisen kainaloon, joka lukee sieltä niitä laitahyökkäjienkin blokkeja ja katsotaanpa nyt, miten tuomaristo päättää, että kyllä Hämäläinen osuu sinne maalialueen etukulmassa olevan pailoniin ja näin ollen tekee touchdownin Roostersille ja siirtää Roostersin 27-14 johtolukemiin. Polvileikkaus ja siitä toivuminen niin on nyt varmasti paremmassa terveystilanteessa kuin oli alkukaudesta. Se näkyy tuossa hänen liikkeessä myös. Kidner yksin siellä kentän kapeammalla puolella laitan hyökkään Alfa Jalo häntä vastaan. Sinodinos katselee vasemmalle ensin, sitten katselee oikealle, etsii Kidneria katsellaan ja löytää sitten lopulta itselleen tilaa juosta ja tulee komeasti uusiin yrityksiin aina sinne 10 jardin tuntumaan.
Jusufa Lehtinen. Lehtiselle pallo annetaan ja Kiitner lähtee sinne liitblokkaamaan. Lehtinen löytää väylää, tulee aina vitosen sisäpuolelle ja aivan pääsee sinne maljalle. Mutta nyt bunch-muodostelma siellä oikealla puolella ja Danny Kiitner vastaan Alfa Jello vasemmalla. Hämätään hieman sinne Lehtiselle ja sitten heitetään sinne bunchin taustalle. Ja jälleen kerran Roosters tekee touchdownin Ville Federin toimesta, mutta keltainen liina saattaa mitä töidä tämän pelin. Pelissä ei virhettä laittomasta pelaajasta alakentällä. Pulin lisäpiste yritys. Siinäkin oli blokki hyvin lähellä, mutta ei kuitenkaan. Parastahan se on tuolla pelitilanteessa oppia näitä asioita. Lippu kentällä, ilmaista peliä ilmeisesti tarjolla ja Santtu Vehkomäki todella komea kiinni, jota nostaa nuori Vehkomäki. Ja näyttää siellä omilla käsimerkeillään, että niin vaan mennään eteenpäin. Ja Maikki on lippu tuolla kentällä, taitaa olla myös takatuomarin talentanut liikuntaa. Olipa upea kiinniotto Vehkomäeltä. Nyt ensimmäinen yritys jo 20 sisäpuolelta 19 jardin linjalta. Juoksupeli. Hämäläinen lähtee juoksemaan vasemmalta ja Kiitner antaa komean blokin sinne Jose Penesumbuun. Ja sen jälkeenkin, kun Hämäläiseen päästään kiinni, hän tulee 3-4 jaardia eteenpäin ja aivan sinne maalialueen tuntuu. Ville Hämäläinen Kiitner laittaa liikkeeseen oikealle ja Hämäläiselle annetaan pallo syliin. Ja nyt Hämäläinen löytää paloa tunnelin päästä ja se tunneli päättyy aina tuonne maalialueelle saakka. 6 pistettä ruhtossa. Nyt mennäänkin sitten keskelle inside zone juoksulla ja nyt nähdään Hämäläiseltä hieno liike tossa. Lampio pyöräytykset ja... Ehkä siinä olisi hätäisempi tuomari saattanut jopa viheltää, kun siellä kontakti tulee, mutta... Ilmanen peli Vaasalle ja nyt pallo ilmaan ja sinne haetaan... Alfa Jalo ja siellä näkyy kädet pystyssä. Jalo maalialueella ja paitsiolta näyttää ja silloinhan rangaistus hylät. Tilanne ja Kasper West vielä pystyy sitä lisäämään, mutta tällä kertaa potku osuu sinne blokkaamaan tulevaan linjaan. Ja Ruohonen, Vehkomäki ja Kajander tänne oikealle, niin korjaa Juvonen, mutta siitä huolimatta komeaa juoksupeliä esittää meille Jusufa Lehtinen ja päätyy aina maalialueelle saakka tuoda 6 lisäpistettä ja ottelun ensimmäisen touchdownin hänelle henkilökohtaisesti. Ville Hämäläinenhän on 2 touchdownia juossut ja nyt Jusufa Lehtinen täräyttää yhden lisää. 9.55 jäljellä Roosters lisäpiste Akseli Juliin. Tällä kertaa potku suuntautuu vasemmalta ohi. Hieman korkea aloitussyöttö ja nyt Kubedro, jolla Moravik löytää tilaa keskeltä. Ja nyt siinä unohdetaan kokonaan tämä mahdollisuus, ja että hänkin voi juosta itse. Ja Moravik kaventaa. Ottelussa juoksee nyt jo 3. touchdowninsa koko kaudella. Niitä on syntynyt jo yhteensä 15. Korkeana sieltä blokkaavien pelaajien yli. Ja aloitussyötön käyttää Hämäläisen sylissä, heittää Santtu Vehkomäelle ja sieltä se touchdown syntyy. Jerry Silomaa, Santtu Vehkomäki. Kove heitto Silomalta. Ensimmäinen liigatouchdown. 7. Ehditään potkaista ennen kuin blokkaajat tulevat ja nyt tällä kertaa Uli Heijerky ja Jalo on kentällä, eli vamma nyt ei ollut kovinkaan paha. Samalla päättyy ottelu Roostersin 55.